Floristi Raimo Helminen. Raipe voi ryhtyä uran jälkeen vaikka kukka-alan ammattilaiseksi, sillä sen verran tutuiksi erilaiset kukkakimput ovat maestrolle viime aikoina tulleet. Itse ottelussa ensimmäisenä tuulettaa kotijoukkue. Ilves sählää alakerrassa oikein urakalla ja Vili Soponen pääsee tuuppaamaan avausmaalin 6 minuutin pelin jälkeen. Matias Lopille syöttöpiste. Maalit ovat Iskuareenassa tänään kortilla. Pelikaas on ratkaista homman lopullisesti edukseen päätöserän puoli välissä. Robert Gillen kuti suuntautuu kuitenkin ohi. Ilves luo lopussa kiitettävästi mylläkkää kohti Antti Niemen maalia, mutta lahtelaismaali säilyy puhtaana videotuomarin avustuksella. Henri Heinolo sinetöi lopulta pelikansin voiton tyhjään maaliin. Loppunumero tänään 2-0.